Haaparoskit tulee olla hyvin puhdistettuja neulasista, hiekasta, mullasta ja kaikista roskista. Haaparouskussa saa lakissa olla maksimissaan 2 senttiä jalkaa kiinni. Irtojalkoja ei hyväksytä ollenkaan. Alle 5 senttiä halkasijaltaan olevat saa olla kokonaisina, kuten tässä. Yli 5 senttiä halkasijaltaan olevat tulee puolittaa. Ja mikäli haaparousku on halkasijaltaan erittäin iso, sen voi laittaa 3 tai 4 osaa.